Hei, kuinka kauan sä pystyt lankuttamaan? Tässä videossa mä kokeilen, kuinka pitkään mä pystyn lankuttamaan. Let's go! Ja mä otin tähän videoon kännykän mukaan, koska mun pitää ajastaa tää aika, kuinka kauan mä pystyn olemaan. Noin, ja meidän aika lähtee N, Y, T, nyt. Oh my god! Okei, katsokaa mun aikaa. Tää ei todellakaan ole hyvä. Oikeasti mun pitää ottaa oikeasti tähän toinen yritys. No niin, ja meidän aika lähtee N, Y, T, nyt. No niin, oh my god, 45, 60, 70, 80, 90, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, oh my god! Oh my god! Ai, vitsi mun selkä! Oh my god! Laittakaa tälle videolle oikeasti liikkeen. Kattokaa mun aikaa. Oh man! Ja nyt me testataan kuukauden päästä. Mä teen tällaisen uuden videon ja mä kokeilen, kuinka kauan mä pystyn taas olemaan tossa, jos mä joka päivä kuukauden ajan harjoittelen tätä. Kiitos kun katsoitte videon. Toivottavasti tykkäsitte. Heippa!